Miten pitää yllä pitkää ja mukavaa keskustelua? Mä tarkoitan siis mukavaa keskustelua. Yksipuolinen monologi on kyllä monille helppoa ja houkuttelevaa. Mulle myös. Munkin mielestä on ihanaa puhua mun harrastuksista ja intohimoista. Mutta jos mä puhun niistä liikaa, niin mä olen huomannut, että ihmiset kävelee pois tai heidän otsa menee ryttyyn. Jos me halutaan, että keskustelu on mukavaa molemmille, niin meidän pitää osata kuunnella ja viedä keskustelua syvemmälle, jos mahdollista. Koska aina se ei tietenkään ole mahdollista. Jotkut on todella varovaisia. Joku voi pelätä esimerkiksi miehiä tai valkoisia ihmisiä, mahdollisesti jonkun lapsuuden tapahtuman takia tai jonkun propaganda-uutisen takia. Joku voi uskoa, että kaikki miehet, joilla on pitkät hiukset, on nistejä tai kommunisteja. Kyllä se on vaikeaa olla valkoinen mies. Se oli vitsi. Jos me halutaan pitää yllä pitkää ja mukavaa keskustelua, niin hyvät kysymykset tietenkin auttaa. Mutta ennen kuin mä puhun niistä, niin meidän pitää puhua joistain tärkeistä asioista, jotka vaikuttaa meidän keskusteluihin. Koska jos me ollaan esimerkiksi liian itsekeskeisiä tai jos me ollaan tuomitsevia, niin muutama hyvää kysymystä ei auta paljoa. Kun me tavataan ihmisiä, niin mä väitän, että meidän pitää kysyä meiltä itseltämme joitain kysymyksiä. Meidän pitää kysyä, että mikä tälle ihmiselle on tärkeää, minkälaisia haasteita hänellä on. Jotkut ihmiset voi näyttää siltä, että heidän elämä on täydellistä, mutta kaikilla on ongelmia. Minkälaisia tavoitteita hänellä on. Kun me tavataan uusi ihminen, niin me ei voida kysyä yleensä heti, että no mikä on sulle tärkeää. Se vaikuttaisi vähän oudolta ja tunkeilevalta. Mutta yleensä me saadaan tietää näitä asioita epäsuorasti. Jos me ollaan avoimia ja kerrotaan merkityksellisiä asioita itsestämme, niin on todennäköisempää, että tämä toinenkin ihminen kertoo jotain syvää itsestään. Mä luulen, että tämä on asia, mitä varsinkin monien miesten pitää harjoitella. Jos sä puhut pelkästään mongolien sotataktiikoista tai muista faktoista, niin keskustelut jää usein lyhyiksi ja tylsiksi, ellei teillä satu olemaan samoja kiinnostuksen kohteita. Jos sä puhut pelkästään faktoista, niin keskustelu voi myös olla mansplainaamista. Mä haluan kysyä, että onko sun mielestä ihmiset tylsiä? Onko ihmiset sun mielestä tylsiä? On tärkeää muistaa, että kaikille ihmisille on tapahtunut uskomattomia asioita heidän elämässään. Mä uskon, että kaikkien perheissä on outoja juttuja, jotka vaikuttaa meihin yhä, kun me ollaan aikuisia, ainakin vähän. Monilla on ihmeellisiä taitoja, monet ovat asuneet mielenkiintoisissa paikoissa. Kuten me tiedetään, saman kaupunginkin sisällä voi olla hyvin erilaisia alueita. Me voidaan oppia kaikilta jotain. Vaikka jollain olisi todella erilainen maailmankuva, niin me voidaan ainakin oppia ymmärtämään heidän ajattelutapaa. Se ei tarkoita sitä, että me hyväksytään kaikki, mitä he sanoo. Ja se ei tarkoita sitä, että me tehdään kaikki, mitä hän pyytää. Mutta mun mielestä on tärkeää osata oppia puhumaan erilaisten ihmisten kanssa. Joskus me ihmiset ollaan vähän jumissa erilaisten ihmisten välissä,
kun meidän työkaverit tai naapurit tulee tosi erilaisista taustoista. Jos me osataan ensin kuunnella heitä tuomitsematta, niin todennäköisesti he kuuntelee myös meitä. Ja on myös todennäköisempää, että he muuttaa jopa mielipidettään jostain asiasta, jos me kuunnellaan heitä. Tosin ihmiset kyllä aistii sen, että jos meillä on joku agenda, jonka tarkoitus on muuttaa heidän ajattelutapaa, sen ei pitäisi mun mielestä olla yleensä tavoitteena muiden ihmisten muuttaminen. Ja jos me tuomitaan muita ihmisiä, niin ihmiset aistii sen myös yleensä aika helposti. Pitää muistaa, että me tuomitaan ihmisiä myös meidän ilmeillä. Mä haluaisin, että sä yrität muistaa, miltä se tuntuu, kun joku tuomitsee sua. Sä et varmaan halua, että ihmiset sun ympärillä tuntee itsensä tuomituiksi. Kuten mä sanoin, ihmiset on yleensä mielenkiintoisia. Siksi mä suosittelen, että sä yrittäisit olla utelias, kun sä juttelet ihmisten kanssa. Mun täytyy myöntää, että mulle on ainakin käynyt joitain kertoja sillä tavalla, että mä ajattelen, että toi ihminen näyttää tosi tylsältä. Mutta sitten mä olen tutustunut heihin ja heidän elämässä on tapahtunut todella mielenkiintoisia ja outoja asioita. Mä väitän, että jos ihmiset on tylsiä, niin se johtuu siitä, että me ei olla kysytty heiltä hyviä kysymyksiä ja me ei olla osattu kuunnella heitä. Puhutaan nyt niistä kysymyksistä. Monet kysymykset voi itsessään olla vähän tylsiä, kuten mitä sä teet työksesi, mutta sen kysymyksen jälkeen voi kysyä tarkentavan kysymyksen. Jos sun uusi kaveri sanoo vaikka, että mä olen automekaanikko, niin sä voit kysyä, että mikä sai sut valitsemaan tämän ammatin? Tällä tavalla keskustelu voi mennä usein aika syvälle. Sä saatat kuulla jotain heidän perheestä tai muista kokemuksista. Hän saattaa sanoa, että kun mä olin lapsi, niin mun isoisä näytti mulle autojen osia. Tai hän saattaa sanoa, että mä pelasin mun kaverin kanssa paljon videopelejä, joissa ajettiin autoilla. On ehkä vähän tylsä kysymys, että missä sä asut, mutta tämä tarkentava kysymys, mikä sai sut muuttamaan tänne, niin se voi olla aika mielenkiintoinen aihe. Vaikka joku sanoisikin, että no mun oli pakko muuttaa tänne, koska mun puoliso löysi töitä täältä, niin silti se vie usein keskustelua asioihin, mitkä on tälle ihmiselle tärkeitä. Mä kerroin joskus jollekin, että kielten opiskelu on mulle tärkeä harrastus. Niin tämä ihminen sanoi siihen, että kielet, yleensä naiset on kiinnostunut kielistä. Mikä sai sut kiinnostumaan kielten opiskelusta? Mua hieman ärsytti se, että kielet leimataan tyttöjen jutuksi, koska mun mielestä kielet on monella tavalla tärkeitä asioita, mutta mä en tehnyt siitä skandaalia. Toisaalta oli mukavaa miettiä mun taustaa, mun perhettä ja varhaisia elämänvaiheita, jotka sai mut kiinnostumaan kielistä. Mua muuten auttoi ehkä eniten se, että mä löysin YouTubesta ja muualta kokeneita kieli-ihmisiä ja mä aloin käyttämään heidän opiskelutekniikoita. Viime viikonloppuna mä olin juhlissa, joissa oli myös mun veli mukana.
Ja hän kertoi jollekin, että Max, eli minä, Max tykkää kielistä. Ja sitten yksi henkilö kysyi multa, että mikä sun kielitarina on? Se oli mun mielestä aika kiva kysymys, joka olisi voinut johdattaa keskustelun aika syvälle. Mä vastasin vain, että mä olen keskittynyt tänä vuonna italian kielen opiskeluun, koska ympärillä oli myös ihmisiä, jotka ei ollut kauhean kiinnostuneita kielistä. Ja mä en halunnut hallita koko huoneen keskustelua pitkällä tarinalla. Siitä puheen ollen, kun mä tapaan uusia ihmisiä, niin mä yritän yleensä pitää mun vastaukset ja kommentit alle 10 sekunnissa. Tällä tavalla mä ehdin tutustua tähän uuteen ihmiseen paremmin. Mä annan heille tilaa kertoa heidän elämästään ja mä saan tietää todennäköisesti, että mikä tälle ihmiselle on tärkeää. Mä tykkään kysyä välillä neuvoja ihmisiltä. Ihmiset ei yleensä tykkää kuulla neuvoja, mutta he tykkää antaa neuvoja. Mulla on itsellä pieni lapsi. Mä kysyn silloin tällöin kokeneemmilta vanhemmilta varsinkin vinkkejä, miten kannattaa toimia lapsen kanssa. Ihmiset tykkää auttaa muita ja osoittaa omaa tietämystä. Kun mä saan tietää ihmisen synnyinmaan tai synnyinkaupungin, niin mä kysyn usein, että jos mä matkustaisin sinne, niin mitä mun pitäisi mennä katsomaan siellä. Mun kokemus on se, että se on johtanut kivoihin keskusteluihin. Ja sillä tavalla mä saan tietää, että mitkä asiat kiinnostaa tätä ihmistä. Kiinnostaako heitä luonto vai arkkitehtuuri. Haastekysymykset on usein aika hyviä mun mielestä. Jos mä kuulen, että jollain on lapsi, vaikka teini, niin mä voin kysyä heiltä, että minkälaisia haasteita sulla on tämän teinin kanssa. Haastekysymys vie keskustelun usein asioihin, jotka on tärkeitä tälle toiselle henkilölle. Jos pitkien keskustelujen ylläpitäminen kiinnostaa, niin mä sanon, että on hyvä tutkia erilaisia asioita. Ei ole pakko lukea kirjoja, jos se ei tunnu kivalta, vaikka mä suosittelen kyllä kirjoja, koska niissä usein mennään syvälle johonkin asiaan. Mutta myös haastattelut ja esimerkiksi dokumentit tai historialliset elokuvat voi opettaa meille aika paljon. Niiden jälkeen me osataan todennäköisesti ainakin kysyä, että onko totta, että sun kotimaassa on nisäkkäitä, jotka munii? Tai onko totta, että sun maan historiassa tapahtui tämä ja tämä? Mutta mä suosittelen, että kysyy jostain mukavasta tai neutraalista asiasta, varsinkin jos ei tunne tätä henkilöä vielä hyvin. Eli mä en suosittele kysymään, että mitä mieltä sä olet sun synnyinmaan diktaattorista. Mä sanoisin, että esimerkiksi matkustaminen ja muut kokemukset lisää paljon mahdollisia puheenaiheita. Erilaiset harrastukset ja tapahtumat voi antaa puhuttavaa ja lisätä ymmärrystä maailmasta. Vapaaehtoistyössä tapaa mielenkiintoisia ihmisiä, sekä autettavia että auttajia. Vaikka voi olla mukavaa vain pelata videopelejä tai katsoa TV-sarjoja, niin mä suosittelen, että ainakin välillä menee johonkin uuteen paikkaan tai tapahtumaan, jossa tapaa erilaisia ihmisiä.
Jos se jännittää, niin voi pyytää jotain kaveria mukaan. Monet lähtee mielellään tapahtumiin, vaikka sä olisit tavannut heidät vain kerran. Monilla voi olla vähän tylsää elämässä ja myös heitä voi jännittää lähteä yksin jonnekin. Mun kokemus on se, että jotkut lähtee mukaan tapahtumaan, vaikka olisi jutellut muutaman viestin verran heidän kanssa jossain deittiäpissä. Myös iän myötä puheenaiheet lisääntyy. Niin kuin mä sanoin, on myös hyvä osata puhua vaikeista kokemuksista. Esimerkiksi mua jännittää välillä aika paljon tehdä näitä videoita, koska mä en ole vielä oikein tottunut siihen. Siinä oli esimerkki, miten avautua. Vaikka sä olisit vielä aika nuori ehkä ja sulla ei ole vielä niin paljon kokemuksia, niin sä voit silti kysyä muiden ihmisten elämästä. Monilla ihmisillä on semmoinen tunne, että muut ei kuuntele heitä tarpeeksi. Hyviä kuuntelijoita ei ole liikaa yleensä ihmisten elämässä. Mutta myös kaikkien lapsuudessa ja teini-iässä on ainutlaatuisia kokemuksia, jotka voi ehkä tuntua susta ihan tavallisilta ja tylsiltä, mutta niille, jotka on kasvanut erilaisissa perheissä, ne voi olla tosi mielenkiintoisia kokemuksia. Ihmisiltä voi myös kysyä, että mitä sä opit tuosta kokemuksesta ja mitä sä tekisit nyt toisin. Nämä kysymykset vie keskustelua syvemmälle. On tärkeää muistaa, että vaikka joku keskustelu menisi huonosti, niin se ei tarkoita, että sä olet huono ihmisten kanssa. Ehkä tällä toisella ihmisellä oli vain huono päivä tai hänellä on todella rankka tausta. Mäkin olen joskus loukannut muita ihmisiä huonoilla vitseillä, mutta mä olen oppinut niistä. Kaikki tekee virheitä keskusteluissa, mutta me voidaan tarkkailla myös ihmisten kasvoja ja kehonkieltä ja huomata, mitkä kommentit ja mitkä aiheet on vähän vaarallisia ja tylsiä. Mä olisin utelias kuulemaan, että mitkä asiat sun mielestä auttaa pitämään yllä pitkää ja mukavaa keskustelua. Kirjoittakaa ihmeessä teidän kommentit ja jakakaa tätä videota niille, jotka voisi hyötyä tästä. Ne on vain muutama klikkausta sulle, mutta ne merkitsee paljon tälle kanavalle. Toivottavasti nähdään taas. Moikka!